Joo, mä olen Vaittisen Sami ja mulla on näyttely vanhalla konttorilla ja kestää marraskuuhun. Kuvia on kertynyt 3 vuosikymmeneltä. Niin, ja kaikki on kuvattu Forssassa. Mä aloin kuvaa about 2009. Se oli Tammelan Trässiä läpi yön festari ja siellä vanhalla Olympuksen kaveralla kuvasin ja siitä pikkuhiljaa mä rupesin käymään Blue Poolissa kattoon bändejä ja siitä sitten oikeastaan lähti. Oli mukava, kun oli joka viikonloppu bändejä. Jos halus mennä, niin pystyi kuvaamaan. Ja mieleen jäi ainakin niin kun kuvauksista oli makea Deep Blue Cotton City. Siellä oli Erja Lyytinen ja oli kitaristina Heikki Silvennoinen. Ja sitten illan päätti Lazy Moose. Lazy Moosessahan soitti Jyrki Ivanainen ja Jone Nikula. Joo, pistä toi. Joo, Ivanaisen Jyrki ja Niemisen Jone. No Blue Poolista jäi mieleen Dave Lindholm. Statuksen parhaita paloja oli Diablon keikka ja Viikate. Viikate oli kova. Mun suosikkipaikkoja Forssan työväentalo. Siellä oli Huora. Siellä oli Tyykijatsit, Lennikalle Taipale, Kaukoröyhkä, 22 pistet Pirkko. Ja yksi suosikkikuvista tuli Stone Monolithin keikalta, joka oli kans siellä. No, mennään näin.